Hei, mitä sinulle kuuluu tänään? Minulle kuuluu hyvää, kiitos. Mitä teet juuri nyt? Harjoittelen juuri suomea. Mistä maasta tulet? Olen kotoisin Espanjasta. Oletko tänään hyvällä tuulella? Kyllä, olen tänään hyvällä tuulella. Missä asut nyt? Asun nyt Oulussa. Kuinka kauan olet jo asunut siellä? Olen asunut täällä vuoden. Opiskeletko nyt suomea? Kyllä, opiskelen suomea joka päivä. Puhutko vielä muita kieliä? Kyllä, puhun espanjaa ja vähän englantia. Kuinka kauan olet opiskellut suomea? Olen opiskellut suomea noin vuoden. Osaatko jo puhua hyvin suomea? Vähän, mutta teen vielä virheitä. Kuinka vanha olet? Olen 24-vuotias. Oletko opiskellut yliopistossa? Kyllä, opiskelin yliopistossa. Missä työskentelet nyt? Työskentelen myyjänä. Ansaitsetko tarpeeksi rahaa? Kyllä, ansaitsen tarpeeksi elämiseen. Pidätkö suomen kielestä? Kyllä, mutta sijamuodot ovat joskus vaikeita. Missä kaupungissa asut? Asun Oulussa. Pidätkö Oulusta? Kyllä, Oulu on tosi kaunis kaupunki. Asuuko perheesi vielä Espanjassa? Kyllä, perheeni asuu yhä siellä. Missä kaupungissa perheesi asuu? Perheeni asuu Madridissa. Käytkö perheesi luona usein? Kyllä, käyn siellä 2 vuodessa. Onko sinulla sisaruksia? Kyllä, minulla on veli. Tuletko hyvin toimeen veljesi kanssa? Kyllä, tulemme todella hyvin toimeen. Nousetko viikonloppuna aikaisin? En. Viikonloppuna nukun mielelläni pidempään. Käytkö mielelläsi ostoksilla? Kyllä, mutta en isoissa marketeissa. Ostatko usein uusia vaatteita? En. Ostan vain harvoin uusia vaatteita. Laitatko ruokaa mieluummin yksin vai yhdessä? Teen ruokaa mieluummin ystävien kanssa. Syötkö mielelläsi vihanneksia? Kyllä, erityisesti tomaatteja ja paprikaa. Juotko mielelläsi vettä? Kyllä, juon joka päivä paljon vettä. Teetkö töitä mieluummin toimistossa vai kotona? Teen töitä mieluummin toimistossa. Onko sinulla paljon työkavereita? Kyllä, minulla on useita mukavia työkavereita. Puhutko työssä paljon? En. Työskentelen yleensä rauhassa. Kuunteletko työskennellessä musiikkia? Kyllä, joskus kuuntelen rauhallista musiikkia. Kirjoitatko mielelläsi sähköposteja? En, soitan mieluummin puhelimella. Soitatko usein ystäville? Kyllä, varsinkin illalla. Käytkö mielelläsi elokuvissa? Kyllä, käyn mielelläni elokuvissa. Millaisista elokuvista pidät? Pidän erityisesti komedioista. Katsotko elokuvia mieluummin yksin? En. Katson elokuvia mieluummin ystävien kanssa. Otatko mielelläsi valokuvia? Kyllä, erityisesti matkoilla. Näytätkö kuvasi muille? Kyllä, joskus näytän niitä ystävilleni. Opitko mielelläsi uusia asioita? Kyllä, opin hyvin mielelläni uutta. Luetko uutisia internetissä? Kyllä, luen uutiset joka aamu. Kiinnostaako sinua politiikka? Vähän, mutta ei kovin paljon. Kuunteletko mielelläsi radiota? En, kuuntele mieluummin musiikkia. Soitatko jotain soitinta? En soita mitään soitinta. Haluaisitko oppia soittimen? Kyllä, ehkä haluaisin oppia pianoa. Tanssitko mielelläsi? Kyllä, mutta vain juhlissa. Käytkö mielelläsi juhlissa? Joskus käyn mielelläni juhlissa. Jäätkö juhlissa myöhään? En. Lähden useimmiten ajoissa kotiin. Juotko mielelläsi mehua? Kyllä, erityisesti appelsiinimehua.
Syötkö mielelläsi makeisia? Kyllä, mutta en joka päivä. Pidätkö suklaasta? Kyllä, rakastan suklaata. Laitatko mielelläsi ruokaa ystäville? Kyllä, teen sitä mielelläni. Syötkö mielelläsi ravintolassa? Kyllä, varsinkin viikonloppuna. Tilaatko usein pizzaa? En. Teen mieluummin ruokaa itse. Käytkö mielelläsi kävelyllä? Kyllä, erityisesti puistossa. Käveletkö mielelläsi sateessa? En. Pysyn mieluummin kotona. Pidätkö lämpimistä päivistä? Kyllä, pidän lämpimästä säästä. Pidätkö kylmistä päivistä? En. Palelen nopeasti. Uitko mielelläsi? Kyllä, kesällä uin usein. Kuinka vanha äitisi on? Äitini on 50 vuotta vanha. Mikä on isäsi nimi? Isäni nimi on Petri. Mitä isäsi tekee työksi? Isäni on bussinkuljettaja. Oletko jo löytänyt ystäviä täällä? Kyllä, minulla on muutama mukava ystävä. Tulevatko ystäväsi eri maista? Kyllä, jotkut tulevat Virosta ja Ruotsista. Tapaatteko usein? Kyllä, yleensä viikonloppuna. Miten aamusi yleensä alkaa? Nousen ylös ja petaan ensin sänkyni. Syötkö aamiaisen kotona? Kyllä, useimmiten syö jogurttia ja hedelmää. Juotko aamulla kahvia vai teetä? Juon aamulla mieluummin teetä. Miten menet Suomen kurssille? Menen raitiovaunulla. Mitä teet opetuksen jälkeen? Joskus menen vielä kahvilaan. Opiskeletko suomea joka päivä? Kyllä, opiskelen joka ilta vähän. Onko suomi helppoa vai vaikeata? Joskus se on helppoa, joskus vaikeaa. Tuntuuko sinusta jo kodilta täällä? Kyllä, viihdyn täällä hyvin. Ajatteletko joskus kotimaatasi? Kyllä, erityisesti kun ikävöin perhettäni. Maistatko mielelläsi suomalaista ruokaa? Kyllä, monet suomalaiset ruuat ovat herkullisia. Onko sinulla lemmikki? Ei, minulla ei ole lemmikkiä nyt. Haluaisitko lemmikin? Kyllä, haluaisin koiran. Menetkö myöhään nukkumaan? En, menen yleensä aikaisin nukkumaan. Millainen sää siellä on tänään? Tänään on tuulista, mutta kuivaa. Pidätkö tällaisesta säästä? Se on ok, mutta pidän auringosta enemmän. Pidätkö talvesta? Kyllä, tykkään kävellä talvella. Mikä vuoden aika on suosikkisi? Kevät on suosikkini. Mitä teet illalla työn jälkeen? Illalla kuuntelen musiikkia ja rentoudun. Miten rentoudut kotona? Luen mielelläni tai katson sarjoja. Luetko myös kirjoja suomeksi? Kyllä, joskus luen lyhyitä tarinoita. Kokkaatko mielelläsi itse? Kyllä, kokkaan usein kotona. Mitä syöt erityisen mielelläsi? Syön mielelläni riisiä ja kasviksia. Kokkaatko myös ruokia kotimaastasi? Kyllä, teen usein espanjalaisia ruokia. Kokkaatko joka ilta? En, joskus syön vain leivän. Käytkö myös ravintolassa? Kyllä, joskus menen syömään kollegoiden kanssa. Istutko mielelläsi kahvilassa? Kyllä, tapaan siellä mielelläni ystäviä. Juotko mieluummin teetä vai kahvia? Juon mieluummin teetä. Maistuvatko ruuat täällä sinulle? Kyllä, monet ruuat maistuvat hyviltä. Onko jotain, mistä et pidä? En pidä kovin tulisesta ruuasta. Kaipaatko kotimaasi ruokaa? Kyllä, erityisesti äitini ruokaa. Ostatko joskus tuotteita kotimaastasi? Kyllä, joskus kansainvälisestä supermarketista. Mitä teet vapaa-ajallasi mielelläsi? Vapaa-ajalla käyn mielelläni uimassa. Oletko usein ulkona?
Kyllä, olen mielelläni ulkona, varsinkin viikonloppuna. Käveletkö mielelläsi pitkiä lenkkejä? Kyllä, käyn mielelläni puistossa kävelemässä. Onko sinulla paljon harrastuksia? Ei, minulla ei ole paljon harrastuksia. Valokuvaatko mielelläsi? Kyllä, kuvaan mielelläni eläimiä ja luontoa. Kuunteletko usein musiikkia? Kyllä, kuuntelen musiikkia joka päivä. Millainen musiikki miellyttää sinua? Kuuntelen mielelläni popmusiikkia. Kuunteletko myös suomenkielistä musiikkia? Kyllä, joskus kuuntelen suomenkielistä musiikkia oppiakseni. Matkusteletko mielelläsi? Kyllä, matkustan tosi mielelläni. Oletko ollut monissa maissa? Ei, olen ollut vain muutamassa maassa. Minne haluaisit vielä matkustaa? Haluaisin matkustaa Ruotsiin. Matkustatko mieluummin yksin? Ei, matkustan mieluummin ystävien kanssa. Kaipaatko kotimaatasi? Kyllä, joskus kaipaan kotimaatani. Mitä kaipaat siellä eniten? Kaipaan erityisesti perheeni ruokaa. Tuntuuko sinusta joskus yksinäiseltä täällä? Joskus tunnen oloni vähän yksinäiseksi. Mitä teet silloin? Silloin soitan perheelleni. Pidätkö elämästäsi täällä? Kyllä, viihdyn täällä hyvin. Mistä pidät täällä erityisesti? Pidän kaupungin rauhallisesta tunnelmasta. Onko jokin asia yllättänyt sinut? Kyllä, ihmisten täsmällisyys yllätti minut. Oletko itse täsmällinen? Kyllä, yritän aina olla ajoissa. Mitä teet illalla mielelläsi? Illalla katson mielelläni sarjoja. Katsotko sarjoja suomeksi? Kyllä, joskus katson sarjoja suomeksi. Ymmärrätkö kaiken? En vielä ymmärrä kaikkea. Oletko tänään väsynyt? Kyllä, olen tänään vähän väsynyt. Oletko tyytyväinen elämääsi? Kyllä. Olen tyytyväinen elämääni. Kuinka kauan viivyt aamulla kylpyhuoneessa? Tarvitsen aamulla noin 20 minuuttia. Syötkö aamiaista joka päivä? En syö aamupalaa joka päivä. Laitatko lounaan itse? Lounaalla syön usein jotain nopeaa. Juotko päivän aikana tarpeeksi vettä? Kyllä, yritän juoda paljon vettä. Kirjoitatko usein viestejä? Kyllä, kirjoitan usein ystävilleni. Käytätkö puhelintasi paljon? Kyllä, käytän puhelinta joka päivä. Mihin käytät puhelinta eniten? Käytän puhelinta yleensä musiikkiin ja viesteihin. Suunnitteletko päiväsi mielelläsi? Kyllä. Suunnittelen päiväni mielelläni vähän. Pidätkö pitkistä keskusteluista? Kyllä. Pidän pitkistä keskusteluista ystävien kanssa. Kuunteletko podcasteja? Kyllä. Joskus kuuntelen podcasteja Suomen opiskeluun. Opiskeletko mieluummin yksin vai muiden kanssa? Opiskelen mieluummin yksin. Kirjoitatko uudet sanat ylös? Kyllä. Kirjoitan uudet sanat pieneen vihkoon. Kertaatko nämä sanat usein? Kyllä. Yritän kerrata niitä säännöllisesti. Onko sinulla tarkka päiväohjelma? Ei. Minulla ei ole tarkkaa päiväohjelmaa. Pidätkö rutiineista? Kyllä, rutiinit antavat minulle turvaa. Käytkö mielelläsi ostoksilla? Ei, en käy kovin mielelläni ostoksilla. Pidätkö pienistä kaupoista? Kyllä, pidän pienistä kaupoista paljon. Katsotko tarjouksia? Kyllä, katson usein tarjouksia. Kuunteletko siivotessa musiikkia? Kyllä, kuuntelen siivotessa mielelläni musiikkia. Siivoatko mielelläsi? Ei, en siivoa erityisen mielelläni. Tuuletatko aamulla huoneesi? Kyllä, avaan joka aamu ikkunan. Unohdatko joskus tapaamisia? Kyllä,
joskus unohdan tapaamisen. Kysytkö, jos et ymmärrä jotain? Kyllä, kysyn aina. Oletko kärsivällinen itsesi kanssa? Kyllä, yritän olla kärsivällinen. Iloitsetko pienistä edistysaskeleista? Kyllä, pienet edistysaskeleet tekevät minut iloiseksi. Vertaatko itseäsi toisiin? Joskus vertaan itseäni toisiin. Uskotko itseesi? Kyllä, uskon yhä enemmän itseeni. Miltä sinusta tuntuu tänään? Tänään olen rauhallinen. Oletko usein iloinen? Kyllä, olen yleensä iloinen. Mikä tekee sinut nopeasti onnelliseksi? Musiikki ja hyvät keskustelut tekevät minut onnelliseksi. Onko jotain, mikä tekee sinut surulliseksi? Kyllä, joskus ikävöin perhettäni. Itketkö joskus? Kyllä, mutta en kovin usein. Mikä auttaa sinua, kun olet surullinen? Kävely auttaa minua paljon. Tunnetko joskus stressiä? Kyllä, etenkin ennen kokeita. Mitä teet stressiä vastaan? Pidän tauon ja hengitän rauhassa. Oletko joskus hermostunut? Kyllä, ennen tärkeitä tapaamisia olen hermostunut. Mistä huomaat olevasi hermostunut? Sydämeni alkaa lyödä nopeammin. Pelkäätkö joskus? Kyllä, joskus pelkään. Mitä pelkäät? Pelkään joskus suuria muutoksia. Tunnetko olosi täällä turvalliseksi? Kyllä, täällä tunnen oloni hyvin turvalliseksi. Oletko ylpeä itsestäsi? Kyllä, olen ylpeä edistymisestäni. Ilahdutko kehuista? Kyllä, kehut motivoivat minua paljon. Ärsyynnytkö joskus? Kyllä, kun jokin ei toimi. Miten reagoit, kun olet vihainen? Silloin rauhoitun usein. Puhutko tunteistasi? Kyllä, ihmisten kanssa, joihin luotan. Kehen luotat eniten? Luotan eniten perheeseeni. Tunnetko joskus yksinäisyyttä? Harvoin, mutta joskus. Milloin tunnet olosi parhaaksi? Illalla kotona. Pidätkö rauhallisista hetkistä? Kyllä, pidän rauhallisista hetkistä paljon. Mikä rauhoittaa sinua? Rauhallinen musiikki rauhoittaa minua. Oletko kärsivällinen? Kyllä, useimmiten olen kärsivällinen. Ajatteletko paljon? Kyllä, joskus ajattelen hyvin paljon. Oletko optimistinen? Kyllä, yritän ajatella positiivisesti. Toivotko hyvää tulevaisuutta? Kyllä, toivon hyvää tulevaisuutta. Miten haluat tuntea olosi tulevaisuudessa? Haluan tuntea oloni onnelliseksi ja tyytyväiseksi.